Moikka! Hello! Mä ajattelin nyt vähän jutella videolle, koska mä en oo jaksanut kirjoittaa blogia ja kukaan ei tiedä mistään asioista mitään. Oh my god. Alkaa välittäkö Jenna juttelemaan mun Facebookista noista jutuista, noista äänistä. Älkää kuunnelko. Mutta mä oon menossa uusiin mun ylppäreiden Espanjaa täällä. Tosiaan tuolla suomalaisessa koulusta, mikä on Vainiralassa. Ja yllättäen huomenna on se kuuntelu. Mä tajusin eilen katsoessani kalenteriin, että sehän on jo tällä viikolla. Sitten mä soitin sinne kouluun ja no joo, ekalla kerralla mä soitin kansliaa, se antoi mulle Opon numeron. Sitten mä soitin sille Opolle 2 kertaa ja hän ei sitten vastannut mulle. Hän on vähän andalusialaistunut ja sitten mä soitin vähän ajan päästä vielä 3. kerran ja sitten me sovittiin, että tuun sinne 1:15 hyvissä ajoin ennen sitä kuuntelun alkua. Ja sitten voin kysyä kysymyksiä. Siellä on espanjavettäjä valvomassa kuuntelua ja kaikkea tällaista juttua, mutta onhan ne mun juttuja, koska mulla on siellä jo kerran ollut Suomessa kirjoittamassa. Ja mitäs muuta? Samaan reissuun mä ajattelin moikka Jenna. Mulla on Jennan villasukki lainassa ja voisin palauttaa ne vaikka vaihteen vuoksi. Ja mun pitäisi saada Jennalta vähän kuvia, kun me oltiin tuolla Anjärvessä 1 päivä autolla käymässä kahdestaan, niin se oli tosi siistiä. Luettiin takaisin, että aurinko vähän laski siellä meren horisonttiin ja musiikit täysillä ja se oli siistiä. Mutta joo, mitäs mä kerron? Täällä on nyt karnevaaliaika täällä Espanjassa. Ja lauantaina mä olen lähdössä Cadiciin sellaiselle suurille karnevaaleille. En tiedä miksi nyt Filippiinestä, mutta sinne ollaan menossa semmoisen suomalaisen aupairin kanssa, ketä asuu tuolla Almeriassa. Sillä kestää 4 tuntia tuolla bussilla aina Malagaan. Ja sitten me lähdetään sinne lauantaina. Elias tulee myös mukaan, semmonen mun kaveri täältä. Tai se mua kysyi, että haluanko mä lähteä vaikka mun kavereitten kanssa. Se on ollut siellä monen vuoten ja sitten me lähdetään sinne Anniinan kanssa. Liput sinne maksaa 15 € ja niitä oli vielä ja Elias eilen illalla toivottavasti osti niitä tai mulle ja Anniinalle liput sinne. Mulla ei eilen rahaa sille. Sitten saadaan liput. Vielä kerran liput. Ymmärsikö kaikki? Liput. Sitten mitäs muuta? No. Jenna lähtee nyt kotiin valitettavasti sitten Suomeen. En ehkä kestä tätä. Mutta näin tulee käymään. Ensi kuun 10. päivä. Mä menen silloin sit itkemään lentokentälle papan mukaan. Ne vois varmaan palkkaa mut sinne lentokentällä oikeesti. Mä oon hyppissä koko ajan. Ei tuu ainakaan ongelmia sit kun mä lähden täältä, että mitä mun pitäis tehdä ja muuta. Ja mutta sitten viimeisin uutinen. Torremoliinokseen on tulossa puolalainen aupairi. Mä oon nyt sen kanssa pari viestiä Facebookissa vaihtanut. Toivottavasti siitä tulisi kilpailuja. No ei mulla oo täällä oikein ketään. Miten mä tutustun ihmisiin? En tiedä. No on mulla nyt toi Elias. Tai siihen mä tutustuin bussipysäkillä, kun se alkoi puhua mulle, kun mä otin Jennaa. Jenna oli valitettavasti puoli tuntia myöhässä. Vähän joku on espanjalaistunut tässä puolen vuoden aikana. Olisikohan mulla jotain muuta? Musta on vähän siistiä oikeesti jutella täällä yksinään. Mä ajattelin, että se olisi ihan typerä, mutta pidä puhumisesta. Ei ongelmaa. Mä oon tulossa Suomeen ylioppilasjuhliin
siskoni Johannan ylioppilasjuhliin. En tiedä koska ne on, mutta eiköhän se jostain selviä. Ja mun pitäisi varmaan hakea johonkin kouluihin. Mä oon vähän laittanut meidän äiti selvittää tätä asiaa, kun mä en oo ite tästä hirveän innoissani. Mut joo. Sitten mä oon kesän Suomessa. Mä oon ihan tämän verran etsinyt duunia. Mut en mä oikeasti halua. Tai siis joo, myös siinä, mutta kun ei oo töitä, mulla ei oo hygieniapassia. Mä en oo Suomessa, mä en pääse mihinkään haastatteluihin. Ehkä mun riittää vielä noita mun rahoja, mitä mulla on tänne. Mulla on ehkä joku 1 000 vielä niitä jäljellä. Ja mä oon tällä nään 3 kuukautta. Vähän yli vajaa 4. 6 minuuttia 9 sekuntia kestävä video. Onnea, jos kukaan jaksaa sitä loppuun asti katsoa. Niin, mä ootan ihan sikana, että olisi kesä. Täällä on ihan sairaan kylmä välillä. Siis ihan sikakylmä, ette voi ymmärtää. Rondassa oli eilen joku -5 astetta. Miinus 5 astetta. Mä näin telkkarissa, kun täällä oli jossain jääpuikkoja ikkunoiden yläreunoista. Voitte kuvitella. En usko, että voitte. Mitäs muuta mä kertoisin? En mulla ole vielä mitään jännittävää kerrottavaa. Lassin täältä kyysilakan Kiinakaupasta. Se oli 2 €. Se on tätä, mitä minulla on Suomessa. Hei, mä en kertonut vielä mun kynsilakka tänään. Mulla oli tätä kynsilakkaa. Lakkasin ehkä 3 viikkoa sitten. No 4. Ihan sama. Mut oli ihan hirveässä kunnossa jo. Ja Jenna oli sattumalta samaan väristä kynsilakkaa se sormis. Ja sit me aina vertailtiin meidän kynsilakkojen kulumia, kun me nähtiin. Mut sit arvatkaa mitä. 1 kerta, kun me nähtiin, niin Jenna oli vaihtanut kynsilakat. Vähän mulla oli urpo-olo. Kiitos Jenna. Niin, kiitos. Hei, en mä varmaan esitellyt mun apinaystävääni. Hello. Mä sain ton Fabianilta, kun se lähti. Mulla oli siellä Gibraltarilla. Tää oli sen, itse asiassa tää oli sen Espanjan matka ainoa ostos. Ja se antoi sen mulle. En ymmärrä, miten joku voi olla ostamatta asioita. Käsittämätöntä. Mä ostin heille housut, koska mä oon kyllästynyt kaikkiin mun housuihin. Mä oon vähän laihtunut, niin yhdet housut, mitkä oli valmiiksi liian isot, niin ne ei pysy ollenkaan täällä. Niin mä ostin housut. Viininpunaiset pillit. Niissä ei ole mitään ihmeellistä. Voisikohan tää video olla loppu? Lopetan teidän kärsimykseni. Moikka! Oli kiva jutella teille.